rata niin kuin oletit vai? Meni suurin piirtein. Arvelin, että voisi tarttua tuohon vieheeseen, mutta se nyt on niin aina, että miten se sattuu koiran. Sehän näki vieheen. Sen huomasi, kun viehe meni, niin siinä oli se tarkkavainen hetki, että tossa se menee. Se seurasi kyllä varmaan näet nauhalta sit itekin. Joo, pitää katsoa. Joo. No, mennään taas. Aloitetaan sillä kontaktin luokse päästävyydellä sillä koiralta. Se on avoin, se on ystävällinen, se syventää kontaktia vieraisiin ihmisiin ja se on luokse päästävä siinä. Niin kuin itse totesit, taka-ajo ei ollut mikään hirmu innostava tällä kertaa. Aktiviteettitasossa koira on rauhallinen, se kuitenkin tarkkailee ympäristöön, mutta se on pääsääntöisesti paikoillaan siinä, että siinä ei tapahdu ylimääräistä aktiviteettia. Etäleikki, niin selkeä kiinnostus, ei minkäänlaista uhkaa, mutta sitten sehän menee suoraan perille asti sinne. Siinä se leikki on vähän vaimeeta, että vähän varovaisesti ottaa ensiksi kiinni ja sitten kun se saa sen, niin se hukkaa sen lelun. Etäleikkiä poimii sen uudelleen sieltä. Sitten katsotaan noin koiran pelot, eli miten se reagoi meidän mörköihin tuolla radalla. Niin, sen väistöt ne on vauhdikkaat, mutta ne pysyy kontrollin alla. Se säilyttää kontrollin siihen pelotteeseen, että se ei mene ihan päättömäksi pako siinä. Uteliaisuus, eli miten se tutkii nämä asiat sen jälkeen, kun se on säikähtänyt, niin se tarvii selkeästi sun apua niissä. Yksin se ei kykene niitä selvittämään. Aggressio, no semmoista selkeää aggressioa ei ole. Et siinä on vähän semmoista murinaa, suupielet tiukkana. Aaveitten kohdalla se saa vähän enemmän moottoria käyntiin, mutta se ei tule sieltä karkottavalta aggressiopuolelta. Eli siinä on vaan aika lievät merkinnät täällä. Jäljelle jäävät muistikuvat, että kun se on säikähtänyt kunnolla, ja kun sillä on ollut vaikea tutustua, niin sille ei jää muistikuva siitä. Sä varmaan ohittais huomaat, miten se lähtee kaartaan ne kiihdytykset siinä mukana, että siinä jää muistikuva. Sitten leikkiminen, niin tämähän lähtee ihan koko sydämellä leikkimään mukaan. Jopa sen verran, että se juoksee vähän turhiakin, että kun Riitta ottaa koppia lelusta, niin se vielä jatkaa matkaa sinne taaksepäin. Se tarttuu suhtkot nopeasti, ote on vakaa, kun se on saanut sen suuhunsa, sen esineen. Ja ampumisreaktiot on oikeastaan kertoo ainoastaan, että koiran kuuloaisti toimii normaalisti. Ne ei aiheuta sille stressiä eikä pelkotiloja. Jääkö kysyttä? Ei jäänyt eilenkin. Noin. Ja mä selitin jo viimeksi ton toisen puolen. Älä suotta riisu. Noin. Kiitoksia. Oletko reipas poika? Kaikkia pelotteluja täällä. Voi minä vaan pidän tästä.